milloin julkaistaan viimeinen Emma reagoi -jakso? Tänä syksynä. Kai. Tän vuoden puolella. Minkä takia se on viimeinen? No, mä oon lähes summerilta pois. Näin on. Onko siihen joku erityinen syy? Mä oon tehnyt sitä 7 vuotta yli. Mm. Aikansa kutakin. Joo. Vaikka miten ihan on ollut tehdä, mutta... Kyllä. Uudet tuulet.